No niin. Huomenta kaikille. Me ollaan tänään kirkkaassa vesissä Kukkialla. Petron kyytti hyppäsi ja me lähdetään ehtimään tänne noita isompia haukia ja sitten ollaan tuon paremman ahvenen kanssa niin sille valmiina. Elikkä hauki ja ahvensetit on niinku iskussa. Kiviä on paljon. Keli on tämmönen pilvinen ja oliko se nelosen vitosen tuuli, mitä se lupaas tänne. Elikkä ei se ahvenellekaan huono keli ole. Semmonen tutkimusmatka. Kumpikin niinku loppus on aika vähän ollaan käyty. Mie en oo avovesillä käynyt ollenkaan ja Petrokki on kuulemma vähän vähemmän käynyt. Niin tutkittaan ja katsotaan mitä me löydetään. Jep, tervetuloa messiin. Siellä joku. Joku pieni onko. On pari ahventa olisiko? Joo, mun mielestä. Niin, vois olla kuule ihan hyviäkin. On joo, katos. Olisiko siitä? Menikö lyhyeksi? No, katsotaan lähtee. Kato, lähtee, tulee. Joo, on hyvä ahve. On. Ainakin niinku aika raskas on. No se appi on, niin kyllä varmaan. On muuten hyvältä tuntuu. On iso ahve. On, ihan selvä ahve. Katos perkele. Otat se itse takka. On. Mitä vittu, eihän tää tuu täällä. Katos perkele siitä. Come on! Hyvä kala! Hieno kössi! Kössi ku ahve! Kato irti! Ja hei! Mikään saira! Ihan pikku kala on. On se lähellä 40. 38. Hei, oliko sinne se toinen? Siinä on muuten alapuolella on tossa tuo toinen. Katsotaan lähtisikö. Kato lähti! Tule! Tule! Hei, hylkäsi. Se ei enää otakki. Joo, ei siellä. Hei, saatiin pirun hieno ahve. 40. Mitä? Voisi olla 40. Voi olla kyllä. Come on. Siitä niin. Se on ihan hauska tapaus. Kyllä. Hei toho. Nättiä. Tää oli just se mitä minä ajattelin tässä tästä hommasta, että tullaan hauelle, mutta jos nähdään ahvenia, niin onhan se 40. Onhan se varmaan kuule 40. On ainakin lihalla. Come on. Tosi nätti ahve. Sivu osumana. On kyllä. On vielä paksukin kaiken lisäksi. Mahaa löytyy. Oh. On, kato. On. Se on kuule 42. Joo. Siinä on. Joo. 90. Eiku 960 ramma. Ihan ei päästy kilolle, mut komea kala 42. Pistetään kaveri. Kaveri takaisin uimaan. Sinne niin. Yeah. Moro. Elikkä siis juuri niin kuin suunniteltiin tätä hommaa. Haukia etittää ja heitettää ja jos satuttaa näkemään ahventa ohessa, niin heitettää. Ja tuttu ja turvallinen. Sama saira. Ihan sama mikä kalaa ja milloin. Niin sillä saira. Vähän jäi kilosta, mutta ei paljon. Ja 40 senttiä rikki. Come on. Tuossa on niin toi pohja. Katos joo. Mie herätän se. Noin, niin on kyllä vaan niin kirkas. Voidaan me koittaa. Nää ei välttämättä herää. Ei se mitään. Me lainaa yhtä viisasta valkoviiksistä kaveria, että kalahan tänne on tullut. Niin on. Paljon meillä on vettä? Joo, tää riittää sitten ihan hyvin. Kalahan tänne on tullut, niin ei tänne lämmitä, vaan niin mä ajan sen tuohon katveeseen. Tää elää katveeseen. Siinä. En tiedä, vois se vaikka olla. Teksteri on vähän hidas poika uppoamaan, mutta toisaalta kirkas vesi, niin se näkee sen. Niin näkee, joo. Kato lonsakala.
antoi ihan hyvän tota... hyvän niitin. Ei se ihan pitkä kala ollut. Ei se ollu joo. Mä ajattelin, että se olisi ollut joku kiinni. Ihan häpäkkä pöytä. Tää on meterfiski. Amo! Sitten nyt tohon. Aika veikkää kala. Paksu niska. Noi, se oli ihan se sieltä. Ei oo enää mitään paineita. Nyt ei oo mitään paineita. Se on kyllä, se on yli meter kala. Juu. On. Oh. Paksu niskanen ja vahva poika. Kyllä se 110 on. Siinä. Olet vähän vielä tonne päin, niin saadaan leivottua 111. Ei kyllä saa. Ei millään saa. 110. 110 se on. Joo. Siitä. Ja hei, tää on muuten lihava. Tekis mieli punnata. Ei se oo ihan kymppi. Mie eilen sain tämmösen kalan. Komea kukkialainen. Tasan 110 senttiä. Ei lähde huonosti tää päivä nyt. Nyt on hyvä homma. Otetaan paino vielä, kun on sen verran lihava. Se on 10-7 haavin kanssa. Se on se keskiarvo tuossa. Se 10-6-10-8 pyörii, niin se... Se on ysinkala aika lähelle, joo. Tai... Niin, joo, aika lähellä varmaan. Come on! Tuo. Yes. Upea. Kukkuu. Tulee. Joko sä etkää jätkiä? Mitä vittu? On pakko olla hyvä. No minkä takia se näytti niin isolta? Oho. Mitä? Anna tän 90. Se näytti ihan sekaan isolta. Siis ihan samalta se näytti kuin se aikaisempi. Minun mielestä. Ei ne anna ne silmät pidä paikkaa. No ei pidehän. Sehän on se niin. 85. Sellainen. No saatiin Petrollekin kalaa. Se oli kato heti kun mäkä hyppäs puikkoihin. Niin homma lähti rokkaan. Jaa, mitäs mä olin tekemässä? Mä olin pukemassa itselleni lisää vaatetta. Jotain sellaista. Pääsit kalalle nyt siinä ohessa sitten. No elkää menkö karkuun. Kivahan se on onkia. On se. Siitä ei mihinkä kyllä pääse. Kyllä munkin vähän muistella välillä, että miltä se tuntuu se kala siellä. Rami. Mistä kaatu? Niin piti tota. Joo. Siinä on noin vehkiä. Siinä on antikkoa. Me on tässä tämmöisessä appipassissa nyt. Ei me kato pian tuossa tuota keppiä noin. Niin. Nyt sillä välin kun se puuhastelet, niin me on valmiin. Puuhastelen tässä nyt hetkessä. Joo, joo. Ihan ajalla ja vedellä. Niin... Kato, me löysin kuha. Tuossa on kuha. En jaksa heittää sille, mutta löysin. Tää on paha, kun me en oo tähän tottunut. Ja me on koko ajan tutulla otteella ratissa. Sillähän se on vedettävä, mikä tuntuu hyvältä. Joo.
Kyllä. Se äskenen oli kyllä hauki tuolla, minkä mä näin. Ihan vaan sanot, ettei tarvi ajaa uudestaan. Ei, se oli hauki. Se oli pitänyt. Joo. Se oli metrikin. Ei, mut se jännä on tuo, kun sanottaa sitten lähelle 40 ahven, niin se menee sitä tuppikuhasta, se menee pikkuhauvasta, se menee niinku... Se menee kyllä ihan kaikista. Juu, niin sille just... Ja kun on niinku huomannut sen, että sama homma pohja haukien kanssa, niin aika herkällä saapi olla tuo heittely. Juu. Niinku silleen, että jos niitä joskus mä enää jotta aina saa, kun jos odottaa, että se möllöttää tuolla täydellisesti tossa, niin aika kauan saa kalastaa, niin aina vaan testi heittää, niin... Sillä mäkin niitä aina peruuttelen, katselen. Joo. Tiedän, jep. Niin se kannattaa. Mut esim. Tossakin vaikka nyt kun näkyis kolme semmoista isompaa palluraa, niin aika varmaan... Joo, niin, mut siis kyllä se niinku äkkiä ahveneks muuttuu sitten, että... Muuttuu kyllä äkkiä kuhaksi. Joo. Se on tosi. Stoppas. Stop. Se on ahve. Vähän kuin kuha. Wow. Se ei, en sanois hauveks, mutta... En tiedä, kuha tulee ekana mieleen. Näkeekö? Ei vielä näe. Nyt näki. Nyt näki. Annapa ahven siitä. Anna helvetin iso ahve. Au. Ei oo. Oh. Ei oo. On niin luukussa kiinni koukku kuin vaan ollenhan. Kyllä mulla on kyllä ahven fiilis tästä. Tulee pinta. Kuha. On ihan hyvä. Se on mulle ruokakala. On hyvä ruokakala. Ihan siis... Tolleen ne menee just sekaisin. Siinä. Aha, siis, aha, tää nyt ihan tosi netti kuha jo. Siis niinku ruokasena tämmönen. Ei tarvi olla yhtään isompi eikä yhtään pieni. Juu. Pari senttiä. Se kirkkaassa vesissä kuhakin tykkää hengää. Olisiko se 50 senttiä aika lähellä? Eiks tää oo sellainen? Se on tälikki. Juu. Sellainen. On niitä kuhia täällä. Tää niitä vaan on. Mahtavaa. Hei, saattiin muuten kalaa. Nyt on kaikki kalalajit käynyt kyyvissä. Annapa ahve sieltä nyt. Tää on kyllä, en tiedä mikä se, hauelta se vähän näytti, mutta... Joo. En tiedä, kyllä se ihan löi kyllä. Kyllä se ihan löi, se vähän kyllä vaan oli ehkä silloin haukiständillä. No juu, pikkasen se tuli silleen. Joo, vähän jännä. Kun ei ihan varma, että kun se kuitenkin... En tiedä. Saattaa olla ahvenkin. Jos oli ahven, niin oli hyvää, mutta... Hyi, mennään äkkiä pois. Äkkiä hane. Hyi saakeli, täältä tulee liikaa ahvenviboja. Only pertsi vipeissä. On kyllä sitten niin tyhjä isoista kaloista tällä hetkellä nää monta. Oh. Kyllä voi sitä olla tuolla jossain muualla. On. Niin ja siis onhan nuo isojen monttujen reunat sitten sellaiset, mitkä kyllä vettää niitä isoja. On niitä varmasti siellä, mutta ne voi olla tosi vaikeasti siellä vaikka penkassa, silleen jyrkässä penkassa. Juu. Liimautunut, että hankala on niinku nähdä ja... Silleen, että tota... En tiedä. Kyllä. Appiparvi siinä. Onko ne isoja? Mitä vittu? Me nyt äkkiä sitten. Mikä ei kiire. Äkkiä, himo kiire. Ei olla urakaan. Tää on kyllä ammattaa. Ei millään. Häh? On. Kituutu. Kato, on ne ahvenia. Tullaan. Mä oon komeita ammattaa. Kato, tullaan sieltä ihan. No niin, onkin. Ei oo mikään hirve. Se oli ne ahvenia. Joo. Siinä on parvi semmoista. Mitäs siinä on? Kaksi kasia. Niin, sellaista just. Että toi olisi mahtavaa pilkkiä. Ois. Pilkillä noita just tolleen.
oikein tommosena saderopina, niinku sadepisarana ropisee tonne pilkille. Joo. Ois. Kato, kun tota... Kasin veteen tullaan. Kasin veteen tullaan. Kappi. Onko nää ahveni? Varmaan se ei oo mitään ihan jättä. Katotaan, jos vahingossa lävää tässä. Oi, tuo. No aika samaa kalia se heti. Juu, piti se. Pitä se. Ensimmäiset kalaa lähelläkään. Juu, ei oikein lähtenyt. Olisiko siinä parvi vai? Voi olla parvi. Tää on kaksi. Vähän lyhyt oli, mutta eikös ne oo näetty? On ahvenia joo. Ihan ok. Ihan ok. Mitään tulee kaksi kahvia. Ei oo. Oho, saatana. Ah, se 30 plussa, helppo. Katos, onhan se nyt ihan, ihan näpäkkä appi vielä sieltä. Ei nyt järkyttävää, mutta piristä. Siellä on muuten alla aika hyviä. Hui saakeli. Sehän hurjia ahvenia siellä. Toho. Mitä se? No vähän niinku tuo. No ei se mitään. Eikö se paniikki ole? Ui jumala, että ne on lähellä. Mutta löivätkin. Ne on tuossa täkyn lähellä, niin ne luulis tämmösen kalapaskan lyövän. Tuossa olisi aika niin pari tommoista. Ois kyllä joo, ihan on hyvän näköisiä. Saattais tuurilla vaikka läisky tuommoset kalat tuolta. Kato, tulee. On, kiinni. On hyvä, on ahve. On. Hyvä. On. Ihan samalta tuntuu kuin aamunenkin. Onko ihan oikee haavikko? Aika hyvältä tuntuu. Varmasti on ahve. On. Kato, iso ahve. Eh? On, ei ku kuhaa. Mitä helvettiä? Peritele kuneen jappi. On. Mitä hittoa? Niin ravisti koko matka. Tähän saatana 5-vitonen hirveä kölli. Tämä on puhuttu. Oh. No kai ne tuolla parvella. Siis tähän on 60. Oho. Perhana kun mie katoa, että nyt on hyvä ahven. Mut tuo ei kato painanut, se ei niinku vetänyt yhtään. Niin se ei tuntunut kato yhtään tän painoselta. Sieltä. Ja vielä täkyparvelta nätti 60 kuhaa. Komea. Reissu on tullut päätökseen. Meillä oli silleen, että me tuohon loppu viimeisen penkan vettoon, niin me saattiin, tai ei saatu, vaan nähtiin pari semmoista OK-haukkeja ja yksi semmonen 110 kaliberin kala vielä, mutta sitä ei oikein kiinnostanut mikään. Se oli vähän sille tuulella, että ei ollut tuulella. Kukkia oli jännä järvi, mielenkiintoinen ja hauki ja ahven on kyllä mielenkiintoiset kalat tällä vesistöllä. Pitää isoja ahvenia sisällä ja no hauvat oli tosi hyvää kuntoisia ja ruokaa on kaloilla paljon. Tulen kyllä taatusti käymään uudestaan. Mutta tämmönen hauki ahvenpäivä tänään. Saattiin ihan kommet kalat, hauvet ja sitten hieno ahve heti aamulla. Päivä startattiin semmoselle. Jatketaan tällä ja ei kun palata ensi videossa. Se on moro.